Klockan är 17:22 och vi har tåget just anlänt och med mig så har jag Trafikverkets generaldirektör Antti Vedelinen som ska förrätta det här högtidliga och föra fram budskapet trafikväsendet. Tässä nyt on tämä juhlaisuuden huippuhetki, jolloin liikennevirasto pääjohtaja Vedelinen on saapunut junalla tänne keskukseen ja tulee lausumaan joitakin sanoja teille. Tervetuloa tänne juhlatilaisuuteen. Meillä on tänään tarkoitus vihkiä tänne uusi matkakeskus. Odotin kovasti tässä semmoista sinivalkoista liinaa, joka leikattaisiin poikki, mutta sitä ei vielä ilmeisesti ole tänne saatu, kun kaikki junat on myöhässä tänään. Sådana trafikcentrum som det här, de är mycket viktiga nu för tiden. Man ska planera också sånt för framtiden i Karis. Och om man tänker sig att man har haft järnvägstrafik i Finland över 150 år och det här Hango-Hyvinge bana har varit här nästan lika tid. Och i framtiden vi måste samla ihop alla passagerarna, om det är buss, om det är privat bil eller det är tågtrafik. Så därför vi behöver sådana centrum. Ja tästä syystä, koska nämä keskukset tulevat olemaan Suomen tulevaisuudessa erittäin tärkeitä, niin on hyvin tärkeää, että näitä keskuksia rakennetaan. Tässä suhteessa te olette erittäin pitkällä. Suomessa on hyvin paljon liikennekeskuksia suunnitteilla ja hyvin monessa paikassa nämä rahat puuttuvat. Joskus ne tehdään aivan uutena, joskus ne tehdään näin mahtavasti niin kuin täällä vanhaan ympäristöön ja tämähän on kaikista parasta. Varsinkin kun täällä on kuulemma tänään avattu erittäin kulinaristinen ravintola. Joko, ska man pröva? Okej. Nu får ni hålla andan. Sådär.